30 sekuntia. Ja tervetuloa myös Toto TV:n katselijat mukaan Vermon lounasraveihin. Hetkisen kuluttua harjoitus on lähtö. Ja sää Vermossa on pilvinen, lämpötila 2 astetta pakkasen puolella, tuulta lännestä 5-8 metriä sekunnissa, eli suhteellisen viileätä on, ja hiekkapintainen talvirata on kyseessä tänään. Ja nyt autolähtöharjoitus. Ja autolähtöharjoituksessa mukana ensimmäisestä lähdöstä numero 6 Jack of Diamonds, kolmannesta lähdöstä numero 6 Luke Cage ja 3 Friendly Chap. Ja luonnosravityyliin ajetaan hiljaisesti ensiksi kierros, puolikierrosta ja sen jälkeen normaali autolähtö, kiihdytys maalipaalulle saakka. Ja karteista autolähtöharjoitukseen liittyy mukaan myös ensimmäisen lähdön numero 1 Alchemist. Auton takana siis avauskohteen 1 Alchemist, 6 Jack of Diamonds ja sitten kolmannen lähdön numero 7 Multi Viola. Muistaan hieman jättäytynyt kolmannen lähdön numero 3 Friendly Chap. Toiseen autolähtöharjoitukseen aikaa 3 minuuttia. 3 minuuttia toiseen autolähtöharjoitukseen. Ja tervetuloa tosiaan mukaan myöskin sähköisten medioiden kautta Vermon lounasraveihin. Vermon lounasraveissa tänään 4 lähtöä. Toto nelosta pelataan heti ensimmäisestä lähdöstä, lähtöihin 1-4, päivän duolähdöt lähdöt 3-4 ja troikkaa sitten päätöslähtöön lähtöön 4 myöskin. Voitte esiä ja kaksari pelikohteena kaikkiin lähtöihin. Käydä läpi käsiohjelman muutokset ensimmäisestä lähdöstä Toto nelosen avauskohteesta poissa numerot 7 Rainbow Betulina ja numerot 5 Rainbow Betulina ja 7 Golden Elevate. Toinen lähtö, joka on Toto nelosen toinen kohde. Siitä poissa numero 6 BVT Principe. Kolmas lähtö, Totonelosen kolmas kohde, päivän duon avauskohde. Siitä poissa numero 1 Son of Uno, 4 Carcha de Luna ja 10 Soulman Brown. Ja yksi ohjastajan vaihdossa tulee päätöslähtöön, lähtö 4. Totonelosen päätökseen päivän duon toiseen osa lähtöön ja troikka lähtöön. Siinä numero 1 Abigail Duo ohjastaa Juhani Tapani. 2 minuuttia autolähtöharjoitukseen. Toiseen autolähtöharjoitukseen 1 minuutti.
45 sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista. Ja toinen autolähtöharjoitus ei saanut suosiota. Näin ollen rata on vapaa verryttelylle. Ensimmäinen lähtöhän esittäytyy kello 12.00, sillä tänään 4 lähtöä ja muutoinkin hieman löysempi aikataulu muutamilla minuuteilla per lähtö. Ensimmäisen lähdön esittelyyn siis aikaa 23 minuuttia. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa Vermon lounasraveihin tänä perjantaina.
8 minuuttia on aikaa ensimmäisen lähdön esittelyyn. Uusi Toto-lehti on tänään tarjoushinnallaan 2 euroa. Osto omasi sisäänkirjoituksesta tai ravintolan vaihtokassalta. Ensimmäisen lähdön esittelyyn on aika 5 minuuttia. 4 lähtöä tänään siis Vermon lounasraveissa. Kaikki lähtöihin pelimuotoina voittaja, sija ja kaksari. Toto nelosta pelataan lähtöihin 1-4, päivän duo lähtöihin 3 ja 4. Troikka lähtö on viimeinen lähtö, lähtö numero 4. Ensi viikolla sitten Vermossa ravataan keskiviikkona. Toto 6-5 käynnistyy toisesta lähdöstä. Kupongit tulee jättää sisään kello 18.50 mennessä ensi keskiviikkona. Karanor Teräsmisliiga päättää Toto 6-5 ja aloittaa Toto 4. Seijit Konafetto Verenäkä kemppuvat vahvimmat voiton tavoittelijat. Kylmäveristen kovimmassa lähdöstä ykköstä mestästää täysi 16 hevosen porukka. Ensi keskiviikkona Toto 6-5 keskiviikon ensimmäinen lähtö starttaa kello 18.30. Ja täällä Lounas Raves ensimmäinen lähtö esittäytyy 4 minuutin kuluttua. Esittelyn aikaa 3 minuuttia.
esittelyyn 2 minuuttia. Ensimmäisen lähdön Toto Nelosen avauksen esittelyyn 1 minuutti. Ja tervetuloa vielä kerran mukaan Vermon lounasraveihin. Tänään 4 lähtöä. Toto Nelosta lähtöihin 1-4 avauskohteesta. Poissa numero 5 Rainbow Betulina, 7 Golden Elevate. Lähtö 2, poissa numero 6 BVT Principe. 3. lähdöstä poissa numero 1 Son of Uno, 4 Guarda Celuna ja 10 Solman Brown. Ja 4. lähtöpäätöskohde Toto Nelosessa, siinä numero 1 Abigail Duo ohjastaa Juhani Tapani. Ensimmäinen lähtö lounasraveissa on ryhmä ja Suomessa syntyneille lämminverisille 2100 metriä. Lähdöstä poissa numero 5 Rainbow Betulina ja 7 Golden Elevate. Lähtö saapuu esittelyyn. Lähtöön on aikaa 6 minuuttia. 6 minuuttia aikaa ottaa osaa Toto Neloseen. Toto Nelosta siis lähdöissä 1-4. Toto Nelosen vaihto tällä hetkellä 22 500 euroa. Lähtö on aikaa 4 minuuttia.
Uusi Toto-lehti tänään tarjoushintaan 2 €. Osta omasi sisään kirjoituksesta tai ravintolan vaihtokassalta. Lähtön aikaa 3 minuuttia. Lähtö on aikaa 2 minuuttia. Lähtöön 1 minuutti. Sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista. Vermo Lounasravien ensimmäinen lähtö on ryhmäajo Suomessa syntyneille lämminverisille 2100 metriä. Toto nelospelin avauskohde, pois numerot 5 Rainbow Betuline ja 7 Golden Elevate lähtöauto liikkeellä. Ensimmäisen lähdön Toto nelosen avauksen starttiin runsaat 100 metriä.
Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 3 Almanza, sen rinnalle 4 Pro Tool. Nämä kamppailevat johtopaikasta. Suosikki 6 Jack of Diamonds tulee tämän kaksikon tuntumassa. Sisärataa seuraavana 1 Alchemist, sen rinnalla 10 Karisma Espritte. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kärkipaikalle 4 Pro Tool. Laukka numerolle 6 Jack of Diamonds. Näin suosikki putoaa porukan hännille, jää muista. Kolmantena siis johtavan takana on 3 Almanza, kolmas sisällä 1 Alchemist, toista rataa taivalta edelleen ensimmäisenä 10 Karisma Espritte. Avauspuolikas mennään 15.5. Reipas avaus lounasaravien ensimmäiseen lähtöön, Totonelosen avaukseen ja 10 Karisma Espritte nyt kyselemään kärkipaikkaa numerolta 4 Pro Tool. Ollaan takakaarteessa, toista rataa tulee seuraavana 8 West Wind Blues. Tämän takana puolestaan 2 Touch of Stars, toista rataa seuraavina 11 Opal Point ja ravirryttymissä löytänyt 6 Jack of Diamonds. Sisärataa neljäntenä 9 Excellent Girl. 4 Pro Tool jatkaa kärkipaikalla takanaan, 3 Almanza, 10 Karisma Esprit jatkaa toista rataa ensimmäisenä. Etusuoraa tullaan Totonelosen avauksessa ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 19.0. 22,5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 West Wind Blues on toisessa ulkona, 3 sisällä 1 Alchemist, 3 ulkona 2 Touch of Stars, 4 sisällä 9 Excellent Girl, ollaan kaarteessa 11 Opal Point, ravaa toista rataa seuraavana ja porukan päättää 6 Jack of Diamonds. 800 metriä matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa 4 Pro Tool, takanaan 3 Almanza, toisella ensimmäisenä 10 Karisma Espritte, sen takana 8 West Wind Blues, tämän takaa iskee kiriin 3-2 Touch of Stars, 3-4 myös 11 Opal Point, 6 Jack of Diamonds ja 3. puolikas aikaan 20,0. Johtavan takaa nostaa 3 Almanza nyt toiselle, 3:lta laukkaa 2 Touch of Stars, ollaan loppukaarteessa. Runsaat 400 metriä matkaa maaliin, 3. kiriin 11 Opal Point ja sen takaa laukkaa 6 Jack of Diamonds. 300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä 3 Almanza. Sitten sisärataa 4 Pro Tool, tämän rinnalla 11 Opal Point. Kaarrutaan loppusuoraan ja 3 Almanza kaartuu loppusuoralle ensimmäisenä. Olisi pikku yllättäjä Totoneloseen, johtaa selvästi, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Sai hyvän juoksun johtaman takana 11, Opal Point on sisällä kakkosena. Sitä haastamaan kiritilaa saanut 1 Alchemist. Alchemist kirii kakkoseksi, ykkönen on 3 Almanza. Näin kaksoisvoitto vermolaisille. Viimeiset 500 metriä 19.0. Toisen lähdön esittelyyn aikaa 5 minuuttia. Ja voittaja on selvillä ensimmäiseen lähtöön. Se on numero 3, Almanza. Almanza omistaa Talli Sielunveljet Vihdistä. Jani Hautaviita ohjasti ja valmentaa, kasvattaja Huusöön ratsastuskeskus Oy AB. Voittoaika 19,2. Lämpimät onnittelut. Tulojärjestys ensimmäiseen lähtöön 3-1-2.
11. 3-1-11. Tre et elva Ordningsföljden mål lopp et. Voittoaika siis 19,2. Toisen lähdön esittelyyn aikaa 3 minuuttia. 3 minuuttia esittelyyn. Uusi Totolehti tänään tarjoaa hintaan 2 euroa. Osta omasi sisään kirjoituksesta tai ravintolan vaihtokassalta. Kaksi minuuttia esittelyyn. Esittelyyn 1 minuutti. 1 minuutti. Vermolonnas Ravian toinen lähtö, Totonelosen toinen kohde. Ryhmä Lämiverisille 2100 metriä pois numero 6 BVT Principe saapuu esittelyyn. Toto tulos lähtö 1, voittaja kerroin 16.60. Siellä kertoimet 3.68, 3.91 ja 3.75. Kaksari kerroin 32.87 ja vaihto 10 179 euroa 36 senttiä. Lähtöön on aikaa 5 minuuttia.
Tuloksia. Tulokset Toto 4 pelistä. Vaihto 30 348 euroa. Tästä jakosumma 19 726 euroa 20 senttiä. Avauskohteen voittaja oli numero 3 Almanza peliprosenttiin 7,71 ja avausarvo 15 euroa 50 senttiä. Lähtöön on aikaa 4 minuuttia. Lähtöön aikaa 3 minuuttia. Ja näiden Vermon lounasravien jälkeen siirrytään sitten Toto TV:ssä seuraamaan JVD:n lounasravia, joista ensimmäinen lähtö starttaa kello 13.15, siellä 9 pelilähtöä. Tänä iltana Toto 5 ravit Kuopion Sorsasalossa kello 18 alkaen ja Fintotolla pelikohtana myös Bärisokkerin iltaravit Ruotsista. Siellä ensimmäinen lähtö starttaa kello 19.20. Nuo Bärisokkerin ravit ovat seurattavissa suorana osoitteessa toto.fi ja loppulähdöt sitten Kuopion Toto 5 ravien jälkeen myöskin varsinaisessa Toto TV:ssä tuossa kello 21 jälkeen. Lähtöön 2 minuuttia. Lähtö on aikaa 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista sekuntia.
Lähtö 2 on Toto 4 pelin toinen kohde. Ryhmä alemmiverisille 2100 metriä lähdöstä pois numero 6 BVT Principe. Lähtöauto liikkeellä. Toisen lähdönä Toto 4:n toisen kohteen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään kolmosuosikki 2 Rihanna hyvin liikkeelle, hakee johtopaikan sen rinnalle 4 Stone Island DJ johtavan kantaan, kakkosuosikki 3 BVT Pearl. 5 Aissa pudottaa toiseen pariin ulos. 8 Runfor Temple lähtee hitaasti liikkeelle ja porukan hännille laukkanumerolle 4 Stonal DJ. 3 sisällä 1 Frida Halm, toista rataa ensimmäisenä 5 Aissa, sen takana suosikki 9 Cash Kai, sisärataa 40 Prototype. 8 Runfor Temple etenee nyt toista rataa hyvin eteenpäin. Avauspuolikas mennään aikaan 16,0 ja kärjessä 2 Rihanna. Sen takana 3 BVT Pearl, 3 sisällä 1 Frida Halm, 1,5 kierrosta matkaa maalin toisessa lähdössä Toto 4:n toisessa kohteessa. 10 Prototype, 4 sisällä toista rataa ensimmäisenä 8 Runfor Temple, toisessa parissa ulkona suosikki 9 Cash Kai, 3 ulkona 7 Ellen Flame, sisärataa 5. 5 Aisha ja porukon hänillä ravirytminsä löytänyt 4 Stonal DJ. Kaarrutaan etu suoraa toisessa lähdössä Toto 4:n toisessa kohteessa ja 2 Rihanna jatkaa kärkipaikalla. Se on tehnyt pienen eron muihin. 3 BVT Pearl tulee sisärataa toisena 1000 metriä 18,5. 21 vauhtinen oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. 8 Runfor Temple ravaa toista rataa ensimmäisenä. On nelossuosikki Toto 4 peliin. 9 Cash Kai suosikki seuraa sitä toisessa ulkona. 7 Ellen Flame 3 ulkona. Ollaan tallikaarteessa ja runsaata 800 metriä matkaa maaliin. 3 PVT Pearl siis toisena sisäradalla, 3 sisällä 1 Frida Halm, 4 sisällä 10 Prototype ja 5 sisällä 5 Aissa. Porukan päättää toista rataa pitkin 4 Stone Island DJ. Kaudutaan viimeistä kertaa takasuoraan ja 2 Rihanna johtaa edelleen. 8 Runfor Temple on tullut aivan sen tuntumaan toista rataa pitkin. Sisärataa toisena 3 BVT Pearl, toisessa ulkona 9 Cash Kai. 19.5 on kolmannen puolikkaan väliaika. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja siellä laukkaa suosikki 9 Cash Kai ja putoaa porukan hännille. Kärjessä jatkaa numero 2 Rihanna, sitä haastaa puolestaan 8 Runfor Temple. Näin kolmos ja nelos suosikki rinta rinnan. Hyvässä kirissä on myös 7 Ellen Flames, vaan niin toisessa parissa ulkona. Takanaan 10 Prototype, jota kiertää ravirytmissä löytänyt 9 Cash Kai. Kolmatta sisälle puikkaa 5 Aissa. Kaarrutaan loppusuoraan ja 8 Runfor Temple on juossut toista rataa ja tulee hyvin, mutta hyvässä kirissä on myös 7 Ellen Flame, olisi myös pikku yllättäjä Toto neloseen ja siirtyy kärkeen. 7 Ellen Flame johtoon ulkoa kiri 10 Prototype se kakkoskamppailu numero 8 Runfor Temple kanssa, mutta ykköseksi 7 Ellen Flame. Viimeiset 500 metriä 19,5. Kolmannen lähdön päivän duon avauksen kolmannen Toto 4 kohteen esittelyyn aikaa 5 minuuttia. Voittaja on toiseen lähtöön Toto 4:n toiseen kohteeseen numero 7 Ellen Flame.
Samalla ajalla voitto kuin ensimmäisen lähdönkin, voittajalla 19,2 on voittoaika. Ellen Flamin omistavat Arvi Pekkonen ja Jari Paasu Tuusulasta. Mari Pekkonen valmentaja ja Juhani Tapani on hevosen ohjaksissa. Ja hevosen valmentaja Mari Pekkonen on myöskin Ellen Flamin kasvattaja. Lämpimät onnittelut. Tulojärjestys lähtö 2, 7, 8, 10. 7, 8, 10, syy ottaa tiu onneksi välinen lop tuo. 3 minuuttia lähdön 3 päivän duon avauksen esittely. Tässä tuloksia ensimmäisestä lähdöstä voittaja numero 3 Almanza 19,2, toisena 1 Alkemiste 19,5, kolmantena 11 Opal Boy 19,5, neljäntenä 9 Excellent Girl 19,6, 5.2 Touch of Stars 20,4, 60 Karisma Esprit 20,6, 7.4 Pro Tool 21,7, 8.8 West Wind Blues 22.1, numero 6 Jack of Diamonds hylättiin liioista laukoista. Esittelyyn 2 minuuttia esittely. Ensimmäisen lähdön väliajat 15.5, 19.0, 20.0 ja 19.0. Esittelyyn 1 minuutti. 1 minuutti lähdön 3 esittelyyn. Päivän duon avaus. Lähtö 3, 3. lähtö. Siitä alkaa päivän duo. Päivän duo lähtöihin 3 ja 4. Totonelosen 3. kohderyhmä, Elämiversille 2100 metriä, pois numero 1, Sanna Fuuno, 4, Karcha de Luna ja 10, Solman Brown. Toto tulos lähtö 2, voittajakerron 5.98. Sijakertoimet 2.41, 2.05 ja 5.31. Kaksarikerroin 22,37. Ja lähtövaihto 10 932 euroa ja 16 senttiä. Toto nelosessa voittajaksi 7 Ellen Flame, poissa numero 6, peliprosentti 8,40. Ja arvo 2 lähdön jälkeen Toto nelosessa 94 euroa 30 senttiä.
Lähtöön on aikaa 6 minuuttia. 6 minuuttia aikaa ottaa osaa päivän duoon. 2 oikein riittää. Muut pelimuodot voittajasia ja kaksari. Uusi Totolehti tänään tarjoaa hintaan 2 €. Osta omasi sisäänkirjoituksesta tai ravintolan vaihtokassalta. Tuloksia toisesta lähdöstä. Voittaja numero 7 Ellen Flame 19.2. Toisena 8 Run for Temple 19.4. Kolmantena 10 Prototype 19.4. Neljäntenä 5 Aisha 19.5. Viidentenä 2 Rihanna 19.7. Kuudes 1 Frida Halm 20.3. 7.9 Cash Kai 20.6. 8.3 BVT Pearl 21.2. Ja 9.4 Stone Isle DJ 21.3. Väliajat 16.0, 18.5, 19.5 ja 19.5. Starttiin 5 minuuttia. Lähtöön 4 minuuttia. Kolmannen lähdön päivän duon avauksen starttiin 3 minuuttia. 3 minuuttia. Lähtöön aikaa 2 minuuttia. Lähtöön 1 minuutti.
45 sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista sekuntia. Lähtö 3, kolmas lähtö, Totonelosen kolmas kohde, päivän duon avaus kohde. Ryhmä eläminverisille 2100 metriä, poissa numerot 1 Son of Uno, 4 Carrera Celuna ja 10 Solman Brown lähtöauto liikkeellä. Ja kolmannen lähdön, kolmannen Totoneloskohtien ja duon avauksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 7 Merloni, se hakee johtopaikan. Suosikki 2 Enzo Express on johtavan takana 6 Luke ja Taravaa toista rataa ensimmäisenä, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Kolmannessa sisällä 9 Runaway Dreams, sitten sen tuntumassa 5 Lark McIvar. Tämän tuntumassa puolestaan kakkosuosikki 3 Friendly Chap ja porukan päättää kolmosuosikki 8 BVT tai Foo. Kaarrutaan takasuoralle ja 7 Merloni johtaa ja avauspuolikas ravataan aikaan 17,5 ja kärkipaikka on vaihtumassa. Suosikki 2 Enzo Express hakee johtopaikan, kun on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 7 Merloni johtavan kannoilla, 6 Luke Jada, 3 sisällä, 4 sisällä, 9 Runaway Dreams. Sitten toista rataa tämän tuntumassa ensimmäisenä 5 Larkka McIvar, tämän takana kakkosuosikki 3 Friendly Chap ja kolmosuosikki 8 BVT tai Funo Ravaa kolmantena toista rataa pitkin. Kaarrutaan etusuoralle ja 2 Enzo Express jatkaa kärkipaikalla, 7 Merlonian johtavan kannoilla, 6 Luke ja Ravaa kolmannessa sisällä. Etusuoraan tullaan ja 1000 metriä suosikin tahtiin aikaan 18.0. Tasaista on menty, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Nyt 6 Luke Jad nostaa toiselle radalle ensimmäiseksi, 5 Lark McIvar on seuraamissa vaikeuksissa, 9 Runaway Dream kolmas sisällä, 3 Friendly Chap jatkaa toista rataa kolmantena, 8 BVT Typhoon puolestaan tämän kannoilla. 5 Lark McIvar saa myöskin ravirytmistä hyvin kiinni, on nyt toisessa ulkona aivan numeron 6 Luke Jad takana, 3 Friendly Chap iskee kirja kolmatta sakirissa peränsä numeron 8 BVT Typhoon. Kärissä jatkaa 2 Enzo Express takana, 7 Merloni, 6 Luke Jad on tämän rinnalla toisella. Takasuoraan mennään ja kolmas puolikas, se ravataan aikaan 19.0. Tasaista 18.5 on menty 1,5 kierrosta, lähdetään viimeiselle 500 metrille ja kärjessä on numero 2 Enzo Express. Vauhti on hyvää, 3 Friendly Chapman haastaa nyt rinnalla, 7 Merloni seuraa johtavaa toisessa ulkona, 8 BVT Typhoon. 6 Luke Jad pysyy myös nyt jotenkuten kärkinelikon tahdissa mukana, kun kaadutaan loppusuoralle. 2 Enzo Express johtaa, 3 Friendly Chap haastaa rinnalla, 7 Merloni on johtavan takana, sitten 8 BVT Typhoon on seuraavana. Ja kärkikamppailu suosikeiden kesken, 2 Enzo Express, 3 Friendly Chap, 1 ja 2 suosikki rintarinnan, kun on 50 metriä matkaa maaliin. 2 Enzo Express johtaa, 3 Friendly Chap on kakkosena, 7 Merloni sisältä kolmanneksi. Kolmas ja Totonelos kohde ja päivän duon avaus menee numero 2 Enzo Express. Viimeiset 500 metriä 18.0. Lähtö 4, viimeinen lähtö, Totonelosen päätös, päivän duon toinen osa lähtö, troikka lähtö esittäytyy 5 minuutin kuluttua.
voittaja on kolmanteen lähtöön, tuotannollisen kolmanteen kohteen ja päivän duon avaukseen. Suosikki numero 2, Enzo Express. Sami in the Air Oy Kouvolasta omistaa, Juhani Tapani ohjasti ja valmentaa. Ja omistaja Sami in the Air Oy on myöskin hevosen kasvattaja. Voittoaika 18,1. Lämpimät onnittelut. Tulojärjestys kolmanteen lähtöön 2-3-7. Enzo Express, Friendly Chap, Merloni, 2-3, Shoe, Onyx, Berlin, Mo, Lop, 3. 3 minuuttia esittelyyn, lähtö 4. Esittelyyn 2 minuuttia. 1 lähtö siis jäljellä, Vermon lounasarave, ja Vermossa ravataan seuraavan kerran ensi keskiviikkona. Toto 6-5 käynnistyy toisesta lähdöstä. Kupongit tulee jättää sisään jo kello 18.50 mennessä. Karanor teräsmies Liika päättää Toto 6-5 ensi keskiviikkona ja aloittaa Toto 4. Sei Itte, Con Affetto ja Veronica Kemp ovat vahvimmat voiton tavoittelijat. Kylmänveristen kovimmassa lähdössä ykköstä metsästää täysi 16 hevosen porukka. Vermon Toto 6-5 keskiviikon ensimmäinen lähtö starttaa kello 18.30. Esittelyyn on aikaa 1 minuutti. Toto tulos lähtö 3. Voittaja kerroin 3.08. Sija kertoimet 1.18, 1.21 ja 1.96. Kaksari kerroin 3.60, vaihto 11 244 euroa ja 46 senttiä. Toto nelosessa kolmanteen kohteeseen voittajaksi suosikki numero 2 Enzo Express. Enzo Expressin peliprosentti 43,35. 3 kohteen jälkeen Toto nelosen arvo 109 euroa 50 senttiä. Yksi lähtö lounasraveja vielä jäljellä. Se on lähtö numero 4, Toto nelosen päätöskohde, päivän duon toinen osalähtö. Ja pelaajille muistutukseksi neljänteen lähtöön pelimuotona myös troikka, muut pelimuodot voittaja, sija ja kaksari. Neljäs lähtö on ryhmä ja lämminverisille 2100 metriä. Yksi ohjastaja vaihdos tähän neljänteen lähtöön. Numero 1 Abigail Duo ohjastaa Juhani Tapani. Lähtö 4 esittäytyy.
Lähtön aikaa 6 minuuttia. Tuloksia. Kolmannesta lähdöstä voittaja numero 2 Enzo Express 18-1. Toisena 3 Friendly Chap 18-3. Kolmantena 7 Merloni 18-4. Neljäntenä 8 BVT Typhoon 18-5. Viidentenä 6 Luke Keijät 19-1. Kuudentena 5 Lark McIvar 20,7. Seitsemäntenä 9 Runaway Dreams 20,8. Välijäät 17-5, 18-0, 19-0 ja 18,0. Lähtöön on aikaa 5 minuuttia. Lähtöön on aikaa 3 minuuttia. Yksitoista Orlasso Antti Teivainen pyydetään tallikaarteeseen. Yksitoista Orlasso Antti Teivainen pyydetään tallikaarteeseen. Lähtöön olisi 2 minuuttia. Seurataan tilannetta.
Ja tähän neljänteen lähtöön tulee myöhäinen poisjäänti. Eläinlääkäri poistaa lähdöstä numeron 11 Or Lasso. Sille pelatut panokset on mahdollista lunastaa takaisin lähdön 4 jälkeen. Peli on edelleen käynnissä neljänteen lähtöön, mutta neljästä lähdöstä Totonelosen päätöksestä Troikka lähdöstä jää pois numero 11 Or Lasso. Lähtön on aikaa 2 minuuttia. Lähtöön aikaa 1 minuutti. Sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Lähtö 4, neljäs lähtö. Totonelosen päätös kohdepäivän duon toinen osa lähtö. Troikka lähtö ryhmäelämiversille 2100 metriä. Lähdöstä viime hetken pois jäänti numero 11 Or Lasso. Sillä pelatut panokset mahdollista lunastaa takaisin tämän neljännen lähdön jälkeen. Lähtöauto liikkeellä. Neljännen lähdön Totonelosen päätöksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Rose Value hyvin liikkeelle, hakee johtopaikan 4 Blue Star Millin johtavan rinnalle, hakee paikkaa johtavan takaa, pääsee sinne. Toista rataa ensimmäisenä 6 Wendigo Vikka takanaan, 5 Kin Possible. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kolmantena ravaa sisärataa pitkin 1 Abigail Duo, neljäntenä 3 Spirit La Day, viidentenä 9 Woodhills David, kolmannessa ulkona 10 Secret Challenge, sisärataa viimeisenä 8 Observer, tämä rinnalla 7 Multiviola. Takasuoraan mennään ja avauspuolikkaaksi kellotetaan 12,5. Kova on menty Totonelosen päätöksessä päivän duon toisessa osalähdössä ja Troikka lähdössä, puolitoista kierrosta on matkaa maaliin. Kärkipaikkaa puolustaa 2 Rose Value, sen takana jatkaa 4 Blue Star Millie, toista rataa ensimmäisenä 6 Wendigo Vikka, kolmas sisällä 1 Abigail Duo, neljäs sisällä 3 Spirit La Day, toisena toisella radalla 5 Kin Possible, kolmantena 10 Secret Challenge. Kärki kaartaa etu suoraa, 1200 metriä matkaa maaliin, numeron 2 Rose Value tahtiin on menty. 6 Wendigo Vikka jatkaa puolittain johtavan rinnalla ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 16.0. 19.5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Blue Star Milliravaa johtavan takana, 5 Kin Possible toisessa ulkona, 1 Abigail Duo, 10 Secret Challenge on kolmas pari, 4 pari, 3 Spirit La Day, 7 Multi Viola, 9 Woodhills David Ravaa viimeisessä parissa sisällä,
ja viimeisessä ulkona puolestaan 8 Observer. Kartoitan viimeistä kertaa takasuoraan runsaat 700 metriä matkaa maaliin neljännessä lähdössä Totonelosen päätöksessä ja kärkipaikalla jatkaa 2 Rose Value. Sen rinnalla 6 Vendiko Vikka, 4 Blue Star Mili seuraa johtavaa, 5 Kinpossible toisessa ulkona ja kolmas puolikas mennään aikaan 21,5. Ollaan valmiita lähtemään viimeiselle 500 metrille Lounas Ravien viimeisessä lähdössä ja koko matkan on johtanut numero 2 Rose Value. Nyt iskee kirja 30. Secret Challenge 6 Vendiko Vikka on toisella radalla sisärataa 4 Blue Star Mili, mutta kärjessä pitää hyvää vauhtia 2 Rose Value. Se on tehnyt pienen pesäeron muihin kakkoseksi 10 Secret Challenge ja ollaan kaartumassa loppusuoralle. 2 Rose Value johtaa 200 metriä matkaa maaliin, johtaa selvästi. 10 Secret Challenge tulee kakkosena, on 10 metrin päässä, 5 Kinpossible kirimässä kolmanneksi. 2 Rose Value on johtanut koko matkan rattailla nuori lupaus Emma Väre, hyvin kirii 5. Kinpossible aivan ulkoa 7. Multiviola ykköseksi 2 Rose Value. 17.0, viimeiset 500 metriä. Neljännen lähdön Totonelosen päätöksen voittajaksi numero 2 Rose Value. Hevosenomistaja ovat Markus Tarrimaa ja Karola Lindqvist. Minna Malmström valmentaa. Emma Värre hevosen ohjaksissa, voittoaika 17,7. Lämpimät onnittelut. Tulojärjestys neljänteen lähtöön 257, 257, 257, Onyx Földin Mall, Lop Fyra.
Ja tässä vaiheessa jo Vermirata Oyn puolesta kiittelen paikalla olleita ja Toto TV:n katselijoita Lounasraviseurasta. Vermossa ravataan seuraavan kerran ensi keskiviikkona. Toto 65 käynnistyy silloin toisesta lähdöstä. Kupongit tulee jättää sisään kello 18.50 mennessä. Karanor Teräsmiesliiga päättää Toto 65 ja aloittaa Toto 4. Seit Con Affetto ja Veronika Kempo ovat vahvimmat voiton tavoittelijat. Kylmäveristen kovimmassa lähdössä ykköstä metsästää täysi 16 hevosen porukka. Vermon Toto 65 keskiviikon ensimmäinen lähtö starttaa kello 18.30. Toto tuloslähtö 4, voittaja kerroin 6.93. Siellä kertoimet 1.92, 3.22 ja 12.40. Kaksari kerroin 76.33. Päivän duo kerroin 11.69 yhdistelmälle 2.2. Duo vaihto 5.809 euroa. Troikka kerroin 1279,79 yhdistelmälle 257 ja troikka vaihto 13 547,52 €. Ja lähdön voittajaisia ja kaksarivaihto 7803,80 €. Sitten Toto neloseen. Toto nelosessa voittajaksi viimeiseen kohteeseen numero 2 Rose Value, näin oikea yhdistelmä, 3 Almanza, 7 Ellen Flame, 2 Enzo Express, 2 Rose Value, avauskohteesta poissa numerot 5 ja 7, toisesta kohteesta numero 6, kolmannesta kohteesta numerot 1, 4 ja 10 ja viimeisestä kohteesta myöhäisenä poisjääntinä suosikki 11. Voitto-osuus Toto nelosessa 419,70 €. Numero 11 Orlasso poisjäännin jälkeen, numero 2 Rose Value nousi kakkossuosikiksi. Tuloksia neljännestä lähdöstä. Voittaja numero 2 Rose Value 17.7. Toisena numero 5 Kin Possible 18.0. Kolmantena 7 Multiviola 18.1. Neljäntenä 10 Secret Challenge 18.1. Viidentenä 1 Abigail Duo 18.4, kuudentena 8 Observer 18.5, seitsemäntenä 3 Spirit La Day 18.6, kahdeksantena 6 Wendigo Vikka 18.6, 9.4 Blue Star Millie 18.9 ja kymmenentenä 9 Woodhills David 19.4. Väliajat 12.5, 16.0, 21.5 ja 17.0. Nämä saatiin ajettua Vermossa 4 lounasravilähtöä. Toto TV:ssä jatketaan Jevlen lounasraveilla, jos ensimmäinen lähtö starttaa kello 13.15 ihan muutaman minuutin kuluttua. Illalla Kuopion Sorsasalossa Toto 5 ravit kello 18 ja Fintotolla pelikohtana myös Pärisohkeinen ravit kello 19.20. Kiitän kaikkia Lounasravi seurasta. Toivotan kaikille oikein hyvää perjantai-iltapäivän jatkoa. Nyt jatketaan Toto TV:ssä sitten Jevlestä.